Tervetuloa Bitcoin-keskuksen kanavalle. Tänään on taas julkaistu Bitcoin-keskuksen nettisivuilla markkina ja uutiskatsaus, eli käydään tuttuun tapaan täällä YouTuben puolellakin läpi Bitcoinin markkinaa, altcoinien markkinaa, defi-markkinaa ja sitten muutama kiinnostava uutinen tuolta uutiskatsauksen puolelta. Jos sua kiinnostaa lukea näistä aiheista lisää, niin artikkelit on linkattuna ylimmäksi tuohon descriptioniin. Sitten heti tähän alkuun disclaimeri, Bitcoin-keskuksen nettisivuilla tai täällä YouTubessa ei jaeta sijoitusvinkkejä, mä en oo kenenkään sijoitusneuvoja, eli jos te lähdette tekemään sijoituksia, niin muistakaa tehdä ne sijoitus päätökset aina täysin itse. Viimeinen viikko kryptomarkkinalla on ollut aika ankeeta seurattavaa, kun lähes kaikki kryptovaluutat on laskussa. Esimerkiksi bitcoinin hinta nyt tässä kuvaus hetkellä on noin 40 500 dollaria, kun viikko sitten hinta oli 46 600 dollaria, eli laskua viikossa on tullut reippaasti yli 10 prosenttia. Ja niin kuin me nähdään graafeista, niin me ollaan pitkään jo oltu tämmöisessä nousukanavassa, ja muutama viikkoa sitten me oltiin testaamassa tämän nousukanavan yläreunaa, missä on myös 200 päivän keskiarvo, mutta nyt me ollaan tiputtu kaukaa niin, Lukemista, kun ollaan tiputtu jo 50 päivän keskervon alapuolelle ja käytiin eilen maanantaina testaamassa tämän nousukanavan alareunaa, minkä lähellä ollaan vieläkin. Ja onkin hyvä muistaa, että kyseinen muodostelma, tämä nouseva kanava, vaikka se onkin nouseva trendi, niin se on bearish flag, eli siis todennäköisemmin kurssi poistuu aikanaan tästä kanavasta alaspäin. Ja kurssilaskuun löytyy kaksi syytä, joista ensimmäinen on Yhdysvaltain keskuspankki eli Fed. Ja Fed on nyt saanut kursseja laskuun sen takia, koska heiltä tuli ulos maaliskuun kokouksen pöytäkirjat viime viikolla, missä käydään läpi, että mitä kaikkea se viime kokouksessa ollaan keskusteltu ja mitä ollaan suunnittelemassa tulevaisuudessa. Ja täältä pöytäkirjoista tuli esiin vielä aggressiivisempi Fed kuin mitä odotettiin. Se on tosi vahva halu saada inflaatio alas järkeviin lukemiin ja tätä aiotaan tehdä muun muassa arvopaperimyyntien aloittamisella ja mahdollisesti isommilla koronnostoilla. Nyt ensimmäinen koronnosto oli 0,25 prosenttiyksikköä, mutta on paljon ajatuksia siitä, että mahdollisesti voidaan nähdä jopa usein 0,5 prosenttiyksikön nousu. Ja tämmöiset asiat sitten jännittää tietenkin osakemarkkinoiden sijoittajia, ja tämä näkyy sitten tosi vahvasti myös kryptomarkkinalla. Koska niin kuin me ollaan niin monta kertaa kerrottu, niin Bitcoinilla on todella vahva korrelaatio osakemarkkinan kanssa, ja suosittu mittari, eli 60 päivän korrelaatio, on ollut viime aikoina nyt ennätyksellisillä tasoilla. Tän lisäksi eilen maanantaina markkinoita säikytteli Valkoisen talon lehdistösihteeri Jen Psaki. Jen Psaki varoitteli ennätyskorkeasta inflaatiosta jo päivää etukäteen, koska nyt ne inflaatioluvut on julkaistu tänään tiistaina. Jen Psaki kuvasi ennätyskorkeaa inflaatiota ilmaisulla Extraordinarily Elevated ja osoitti syyttävän sormen odotetusti Vladimir Putinin suuntaan. Ja markkinoiden ennuste oli 8,4 prosentin inflaatio ja lopputulos oli se, että vuoden takaisin verrattuna inflaatiota tuli 8,5 prosenttia. Eli siis käytännössä me oltiin ihan täsmälleen odotuksissa, vaikka se olikin nyt 0,1 prosenttiyksikköä enemmän kuin mitä oli odotettu. Ja koska inflaatio jäi nyt siihen, mitä odotettiin, niin tämä näkyy markkinalla positiivisesti. Muun muassa teknologiaosakkeita kuvaava Nasdaq on tällä hetkellä noin prosentin plussalla. Yhdysvaltojen lisäksi korkea inflaatio raivoaa myös Euroopassa monissa maissa, korkeammalla kuin mitä me ollaan nähty 1980-luvun jälkeen. Ja korkea inflaatio on ongelma sen takia, koska se pakottaa keskuspankit kiristämään rahapolitiikkaa. Tämä meinaa sitä, että korot nousee ja likviditeettiä poistuu markkinoilta, mikä on tietenkin huono juttu osakemarkkinoilla, mikä taas kerran on huono juttu myös kryptomarkkinalle. Ja toistetaan täällä jälleen kerran sama asia, mitä ollaan nyt jo melkein kuusi kuukautta sanottu. Eli siis vaikka kryptomarkkinan sisällä on positiivisia merkkejä ja suunta voisi näyttää olevan ylöspäin, niin nämä positiiviset signaalit jää kuitenkin makrotalouden ongelmien alle ja markkinoilla on yhä paljon riskitekijöitä ja vastatulta mahdolliselle kurssinousulle. Sitten voitaisiin kurata altcoinien puolta ja varsinkin tuota top 15 listaa. Ja viikon takaisin verrattuna bitcoinin dominanssi on pysynyt aika lailla samassa ja tämä yleensä meinaa sitä, että altcoinit on myös liikkunut aika samalla tavalla kuin Bitcoin. Ja siltä asia myös näyttää, kun kurkataan top 15 listaa. Nimittäin top 15 listalta esiin nousee vaan kaksi kryptovaluuttaa, kun jätetään stablecoinit huomiota, ja ne on BNB ja Dogecoin. Ja nämä kaksi on siis ainoat, mitkä on noussut Bitcoinin verrattuna viimeisen viikon aikana, ja näissäkään nousu ei ole kummassakaan yli 10 prosenttia. BNB on todennäköisesti saanut boostia Binancein lähidän saavutuksista. Muun muassa pari päivää sitten Binance sai toimiluvan Abu Dhabissa, ja noin kuukausi sitten sai myös lisenssin toimia Dubaissa. Dogecoinin kohdalla sitten taas ei ole tapahtunut mitään erityistä, mutta tässä nousun taustalla voi olla ainakin osaksi se, että Elon Musk on nykyään Twitterin suurin osakkeenomistaja ja on sen jälkeen tuonut Twitterissä muun muassa ajatuksia siitä, että Twitter Blue voitaisiin maksaa Dogecoinilla. Tämän lisäksi myös monet Dogecoin sijoittajat odottaa, että Elon Musk toisi muutoksen, jossa pääsisi tippaamaan Twitterissä Dogecoinin kanssa. Ja sitten kun kurkataan top 100 listaa, niin sielläkään ei ole mitään jättimäistä suurta kerrottavana, mutta muutaman bitcoinia paremman nousijan voisi sieltä nostaa. Ja ensimmäinen on viime viikollakin mainittu Stepnin GMT-token, joka on viimeisen viikon aikana noussut yli 21 prosenttia bitcoinin verrattuna. Ja tämän lisäksi myös vanha kunnon Monero on noussut viimeisen viikon aikana 24 prosenttia. Ja Monero on saanut todennäköisesti boostia Miamiissa järjestetystä Monerotopia-konferenssista. Sitten voitaisiin vielä kurkata Defisektoria, ja Defisektorin TV on odotetusti laskenut viime viikosta. Viime viikolla tuotiin esiin, että Defisektor oli pitkästä aikaa liikkunut bitcoinia vastaan. Eli siis viime viikolla Defisektorin TVL-lukema oli noussut, vaikka bitcoinissa nousua ei oltu nähty. Nyt kuitenkin kun bitcoin ja altcoinit on tullut alaspäin, niin myös Defisektorin TVL on tullut alaspäin ja se on tullut hieman yli 10 prosenttia tuonne 210 miljardiin dollariin, mikä on aika lailla samanlainen lasku kuin mitä on nähty esimerkiksi bitcoinissa. Ja protokollatasolla mitään suuria muutoksia ei ole nähty. Instadap on ainut kärkipään protokollista, mikä ei ole laskenut viimeisen viikon aikana. Siellä nousu on tullut pikkasen alle prosentin verran, eli mistään hurjasta noususta sielläkään ei voida puhua. Ja tylsä meno jatkuu myös lohkoketjujen puolella. Sielläkään lista ei ole muuttunut mihinkään, ja 16 suurimman platformin joukossa on vain yksi lohkoketju, mikä TVL on viimeisen viikon aikana tullut ylöspäin, ja se on Near. Ja sen TVL on tullut kuukaudessa 170 prosenttia ylöspäin. Ja jos kiinnostaa tietää Near protokollasta lisää, niin Bitcoin-keskus sieltä löytyy siitä kattava opas. Ja sitten tämän lisäksi lohkoketjuista voisi nostaa sen Esiin, että me ollaan täällä monta kertaa mainittu Kryptokomin Kronos-lohkoketju, joka on ollut yksi parhaimmista nousijoista tänä vuonna. Ja nyt viimeisen viikon aikanakin Kronos on selkeästi parhaiten suoriutunut, vaikka se onkin miinuksella. Nimittäin Kronoksen TVL on laskenut vain 2,5 prosenttia. Ja sitten kun katsotaan vielä kuukauden mittarilla, niin Kronoksen TVL nousu on ihan eri luokkaa kuin missään, nimittäin se on noussut yli 50 prosenttia, kun sitten taas kakkosena on polygon, jonka TVL on kuukauden aikana noussut 20 prosenttia. Sitten voitaisiin käydä läpi kiinnostavia uutisia viime viikolta. Ja viime viikolta ehdottomasti isoimmat uutisaiheet ja jutut liittyy nyt tuohon Bitcoin 2022 konferenssiin. Me ei tosiaan kaikki uutisia ehditä käymään täällä YouTuben puolella, ja tässä näytöllä näkyy nyt kaikki uutiset, mitä tuolla uutiskatsauksessa on käyty läpi. Eli jos kiinnostaa käydä lukemassa noin loput, niin linkki uutiskatsaukseen löytyy tuttuun tapaan tuosta descriptionista. Mutta tosiaan keskustellaan nyt ensimmäisenä vähän laajemmin Bitcoin 2022 konferenssista, ja siitä, että miten se nyt loppujen lopuksi meni. Koska täällä uutiskatsauksessa viikko sitten keskusteltiin siitä, että on isoja odotuksia. Muun muassa oli huhumylly pyörimässä Applen ympärillä, että Apple olisi tekemässä jonkun ison julkistuksen tuolla. Ja lopputulos on nyt se, että mitä nyt seuraus uutisia tuolta Miamin konferenssista, niin hypäjä ne odotukset ei nyt lopulta oikein täyttynyt. Esimerkiksi Apple-julkistusta ei ikinä kuultu, ja sitten samaan aikaan Samson Moon ja Jack Mullersin julkistuksetkin ei ollut niin innostavia kuin mitä odotettiin. Vaikka siellä tuli isoja julkistuksia, tuli hienoja juttuja, niin ei kuitenkaan ollut ihan sillä tasolla, mitä huhumylly antoi odottaa. Mutta konferenssi saatiin käyntiin komeasti, kun kaupungin pormestari Francis Suores paljasti Bitcoin Bull teoksen. Ja niin kuin näette, niin tämä Bitcoin härkä on vähän eri tasolla kuin sen perinteisen pörssin härkä, minkä olette varmasti jossain kohtaa nähneet. Mutta tosiaan konferenssin julkistukset jäi vähän vaisuiksi ainakin verrattuna siihen, mitä odotettiin huhujen perusteella. Ja Bitcoinin kurssi putosi satoja dollareita Jack Mullersin puheen aikana ja päättyi viikon lopuksi 10 prosenttia alempana kuin mitä se oli, kun tämä Bitcoin-konferenssi alkoi. Eli makrotalouden haasteet painoi siis Bitcoinin kurssia paljon kovempaa alaspäin, kuin mitä tämä Bitcoin-konferenssin hypäsit taas sai nostettua sitä ylöspäin. Moni oli odottanut innoissaan myös El Salvadorin presidentti Bukelen puhetta, mutta hän joutui viime metreillä perumaan osallistumisensa, eli ei kuultu Bukelen ajatuksia Bitcoin-maailmasta tai tulevista isoista julkistuksista. Mutta vaikka tuolta Miamista ei saatu mitään jättimäisiä julkistuksia, niin tämä Bitcoin-konferenssi kuitenkin kertoi siitä, että koko sektori on mennyt reippaasti eteenpäin. Bitcoin vaikuttaa nyt ja tulevaisuudessa yhä useamman valtion ja poliitikon päätöksiin, ja tämä näkyy etenkin Yhdysvalloissa, jossa on tullut nyt selkeästi edelläkävijä täällä Bitcoin-sektorissa. Yhdysvaltoja vie eteenpäin esimerkiksi maahan rantautunut louhintateollisuus, mikä siirtyy paljon Yhdysvaltoihin sen jälkeen, kun Kiina päätti bännätä koko Bitcoinin louhinnan kesällä 2021, ja sen lisäksi siellä on regulaatio menossa hyvää vauhtia oikeaan suuntaan, ja politiikkaskennessä muutenkin näkyy paljon pro-Bitcoin-poliitikkoja. Ja paikalla tuolla konferenssissa oli todistetusti myös pari suomalaista, ja suomalainen Juha Penttilä raportoi Twitterissä tunnelmia tuolta konferenssista, ja Bitcoin-keskus jakokin Twitterissä ja TikTokissa videomateriaalia ja kuvamateriaalia tuolta Bitcoin-konferenssista ihan paikan päältä. Eli jos kiinnostaa kurkata, että millaista siellä oikeasti on ollut, niin kannattaa tsekata Juha Penttilän ja Bitcoin-keskuksen twitter feedistä kuvia ja tunnelmia tuolta paikan päältä. Ja sitten toisena mä nostaa esiin Jack Mallersin puheen, joka oli ehdottomasti Bitcoin-konferenssin odotetuin puhuja. Ja odotukset oli erittäin korkealla, kun mietitään että mitä viime vuonna Jack Mollerstall julkisti, nimittäin hän julkisti, että El Salvador ottaa Bitcoinin viralliseksi valuutaksi. Ja vaikka nämä uutiset ja julkistukset, mikä Jack Mollers toi esiin, niin oli todella merkittäviä, niin monien mielestä ne jäi kuitenkin pienemmäksi kuin mitä oltiin odotettu. Ja Mallers piti siis noin kolmen vartin presentaation, josta iso osa kului maksujärjestelmien historian selittämiseen. Esimerkiksi Mollers toi monta kertaa esiin faktan, että Visan ja Mastercardien ja pankkien rakentama infrastruktuuri ei ole käytännössä se kehittynyt mihinkään viimeisen 50 vuoden aikana. Ja tämän takia se on hidas ja kallis, etenkin niille kauppiaille, jotka sitä käyttää, ja joilta otetaan korttimaksuista useita prosentteja välistä. Ja ratkaisu tähän on tietenkin Bitcoinin salamaverkko. Esimerkiksi Strikein appi mahdollistaa dollareiden siirtämisen salamaverkkoa pitkin, niin että lähettäjä käyttää dollareita ja vastaanottaja saa dollareita, mutta siinä siirtämiseen käytetään Bitcoinin salamaverkkoa, eli ne dollarit vaihdetaan satosheiksi, siirretään vastaanottajalle ja vaihdetaan dollareiksi ennen kuin se vastaanottaja saa ne. Eli kulut saadaan vietyä minimiin, kun tässä kauppiaan ei tarvitse maksaa kenellekään muulle kuin niille Lightning-verkon nodeille, eli solmulle, jotka pyörittää sitä koko verkkoa. Ja Strikein lisäksi esimerkiksi Cash App, joka on vähän niin kuin Jenkkien versio mobiilepeistä, niin julkisti myös, että heidänkin palvelussaan voi käyttää dollareita ja maksaa Lightning-verkon kautta. Ja joku teistä onkin voinut huomata, että mä kävin tätä asiaa läpi mun omalla kanavalla, eli mihin sitä säästäjäskanavalle tuli heti seuraavana päivänä tästä julkisesta Kattava video tuosta Mallersin esityksestä. Mä kävin läpi kaiken, mitä hän julkisti ja mitä tää meinaa käytännössä. Eli jos kiinnostaa tietää että tästä lisää, niin käy kurkkaamassa toi mun video, mihin sitä säästäis kanavalla. Mutta lyhyesti kuitenkin tässäkin, että mitä Jack Mallersin oikeasti julkisti. Miten tätä salamaverkkoa voi käyttää muuten kuin Striking tai Cash Appin kautta? Voiko sitä käyttää jossain kaupoissa oikeasti? Ensimmäinen yhteistyö oli Shopifyin kanssa, mikä mahdollistaa salamaverkkomaksut kymmenissä tuhansissa verkkokaupoissa. Hän myös demosi tällä lavalla käytännössä, eli hän tilasi jonkun Shopify-kaupasta, muistaakseni hupparin, käyttämällä Bitcoinin salamaverkkoa. Mutta tämän Shopify-integraation jälkeen hän kertoi myös kahdesta isosta yhteistyöstä maksupalvelujättien kanssa, ja nämä kyseiset maksupalvelujätit oli Blackhawk ja NCR, ja nämä on ainakin itselle tosi tuntemattomia, mutta näiden yhteistyöden kautta salamaverkko saatiin käyttöön muun muassa McDonald'siin, Starbucksiin sekä kymmeniin muihin tunnettuihin kauppoihin ja ravintoloihin Jenkeissä jenkeissä. siis siis meinaa sitä, että kaikissa sen kehtyn kaupoissa tai ravintoloissa ympäri Yhdysvaltoja niin voi nyt maksaa käyttämällä Bitcoinin salamaverkkoa. Ja tämä meinaa siis sitä, että sä voit joko maksaa bitcoinilla, tai siis sä voit maksaa dollareilla, mutta se maksu menee siis bitcoinin salamaverkkoa pitkin sillä kauppialle. Ja käytännössä tämä integraatio siis mahdollistaa bitcoinin käyttämisen maksuvälineenä ilman KYCtä, ja tämä oli monien bitcoin-entusiastien mielestä se tärkein uutinen. Mutta tosiaan, jos kiinnostaa tästä aiheesta kuulla lisää, niin käy kurkkaamassa video mun, mihin sitä säästäis kanavalla. Mutta sellainen markkina-uutiskatsaus tällä kertaa. Tosiaan, jos kiinnostaa lukea näistä aiheista lisää, niin artikkelit on linkattuna ylimmäksi tohon descriptioni, niin pistä sieltä alhaalta myös tykkäysnappi sekä kanavatilaukseen niin, että missä tulevia videoita.